Tehtävä 3. Elikkä mä aloitin siitä, mä selvitin, että miksi mä saan muokattua fonttikokoa syynä. Toimisi tämä työkalu. Poistin ylimääräiset ja sitä kautta sain muutettua sitten fonttikoon, jonka jälkeen tasasin oikean ja vasemman reunan ja rivivälit muutin 1,5. Ja sitten muotoillaan tuosta otsikot. Laitetaan vaikka vähän suuremmaksi tosta, jonka jälkeen lihavoidaan, alleviivataan ja tuolta värjätään. Ja sitten vielä viimeisenä sisennys kappaleille. Noin, ja sitten vielä tällä nimellä ja tehtävä 3 ja tallenna.